virkakautensa helmikuun lopussa päättävälle Suomen tasavallan presidentille Tarja Halselle ja hänen puolisolleen Pentti Alajärvelle. Säesteenä Martti Pöysälä, sanoittajana Tauno Mäkeläinen ja myötäelejänä Ilko Rossi. Kohta mäntyniemen polvi se sulkeutuu, on halonenkin Tarja vaan. Hän kallioko sieltä kulkeutuu, tuo Pentin hän mukana. 12 vuotta hän hallitsi isänmaatamme huolella. Meillä naiselle kuriin vallitsi, sen aisti joka puolella. Nyt vanglaata poimitas vangia, siellä hakitsen torilla. Jos kroppas on stadisti kankia, Pentti Safka tuo korilla. Sulle tutussa jumppa jengissä, taas vänkää on hiikoilla. Ja kevyissä jumppa kuuteissa, samat jutut on friituilla. On penalla oma myös harrastus, pois lekskaata fiisuja. Ja ammeliasti kaata ransulle, saat seuraksi kiisuja. Tarja Suomea edusti taidolla, kartoi muistoja riittäviin. Hän esiintyi tyylillä paidolla, kun kiinnittävit ja avattiin. Kuinka kauan Tarja viihtyi Suomessa, tässä maassa niin pienessä? Kyllä YK on herrat sinut naavikoin, vaikka Tarja lohjalta sienessä.